Se on uusi päivä ja mihin me nyt saavutaan? Kuule, nyt me mennään tänne Veles Malagaan. Me ohitettiin äsken, by the way, Veles Malagan lentokenttä. Onks täällä sellainen? On, ja tiedätkö, mihin sä et varmaan kuule pysty lentämään tänne. En. Mutta nämä vihannekset, mitä täällä on, niin ne pystyy lentämään. Eli täältähän viedään pienkoneilla ympäri Espanjaa sitten näitä täällä olevia mangoja ja mitä täällä... Onks täällä kasvata? Ne kuuluisat lentotomaatit? Niin kuin täällä, ja sitten ehkä vielä enemmän sit tomaattejahan tuolla Almeria-alueella, mutta... Täältä pienkoneella viedään ympäri Espanjaa. Sitten. Toi oli ihan uutta tietoa, en tiennytkään. Ja tää on ihan tässä, paljonko tästä on matkaa tuonne Malagaan? Tästä on suurin piirtein noin 30 kilometriä Malagaa. Sotkeekohan ihmiset usein Malagan ja Veles Malagan? No sitten paikallisethan puhuu Velesistä. Eli ei puhuta Veles Malagasta, vaan Velesistä. Veles. No täällä on noin 80 000 asukasta. Tää on iso kaupunki. Mm-hmm. Ja tämähän on myöskin mielenkiintoinen kaupunki, että tässä on tämä Veles Malagan, itse Veles Malaga ja sitten Torre del Mar, mikä on tuolla rannikolla, mikä on enemmän sellainen ranta-biitsikaupunki. Okei, onko tämä miten suomalaisten suosiossa? Kyllähän tämä on suomalaisten suosiossa niin kuin kaikki siinä mielessä, kun ne on. Torre del Marissa rannallahan nyt on suomalaisia sitten enemmän ja täällä Veles Malagassa kyllä tälläkin suomalaisia jonkun verran on, mutta ei nyt niin paljon. Että täällähän on aika mielenkiintoista, että lähdetään tuonne enemmän tuonne historialliseen kaupunkiin. Kato, eikö se ole kaunis tämä no, keskus on. Tässä näin? Onpa todella. Nyt makee. On semmoinen aika, että on kaupat kiinni. Tuolla on hirveän kiva, täällä oikealla, niin siellä on kivoja ravintoloita. Näkyy kaikkea. Meillä on pankkia, Sabadell-pankkia. Siellä on notaari, missä tehdään sitten asuntokauppaa. Sehän on se olennainen. Näitä kaupungeissa on, varmaan Veles Malagan kokoisessa kaupungissa on noin 10 notaaria, missä tehdään sitten nämä asuntokaupat. Viimeistellään sitten. Mites täällä asunnot liikkuu? No asunnot liikkuu hyvin. Se on mielenkiintoista, että asuntoja menee paljon kaupaksi. Lähdetään tänne näin. Niin eikö se ole kaunista täällä? Onpa idyllistä. Eli nyt tätä vanhaa Veles Malagan keskustaahan on korjattu täällä paljon. Me nähdään täällä hyviä liikkeitä. Näin, täällä on kauniita rakennuksia. On. Paljon tupakkakauppoja, kuule, mistä nykyään myydään varmaan tupakkatuotteiden ohella paljon erilaisia bussikortteja ja bussilippuja. Aivan, tähän kuuluu Malagan tuohon kaupungin liikennealueeseen kanssa. Kyllä. Täällä on paljon EU-rahalla tehtyjä korjauksia ja mitä nyt sitten Espanja Andalusia on hakenut ja saanut. Ja tämä Veles Malaga on siis Axarquían pääkaupunki. Axarquían alueen pääkaupunki. Ja Axarquíahan kuuluu sitten tietysti Malagan provinssiin. Täällä vanhassa kaupungissa ja täällä vanhan kaupungin liepeillä, niin täällä on vielä myytävänä sellaisia kohteita, joista voisi olla ihan mielenkiintoista ostaa ja remontoida. Niin täältä voi tehdä hyviä löytöjä. Täällä on kauniita taloja, niin kuin nähdään tässä tämä numero 1. Ja sitten vielä voi olla vieressä semmoisia vähän rajaisempia taloja, mutta kun täältä oikeasta alueelta löytää hyvän kohteen, niin mä oon sata varma, että täältä pystyy tekemään todella hyviä kauppoja. Aivan. Ja tää on hyvin lähellä Malagaa, kaikki yhteyksiä, paikkoja. Ja sit se, että tää on kuitenkin tarpeeksi iso. Tää on iso ja täältähän löytyy vaikka mitä sinällään. Että nyt me lähdetään kohti Torre del Maria.
Ja täällähän meni aikoinaan Torre del Marin ja sitten tämän Veles Malagan välissä raitiovaunu. Aa, tuollahan me tullessa ylitettiin kiskot. Joo, kyllä, kyllä. Mutta sitten poliittisen päätöksen johdosta sitten se raitiovaunuliikenne lakkautettiin. Erikoinen. Joitain vuosia sitten, koska se ei ollut liiketaloudellisesti kannattavaa, mutta sitten katsotaan, nyt tulee uudet poliittiset päättäjät, niin mitä sitten nämä rautatiekiskot ja raitiovaunut, mitä on, niin nehän on täällä sitten vielä tallessa. Joo, tässä me just ylitetään raitiotiekiskot. Kyllä, kyllä. Tämä on aika monikulttuurinen kaupunki. Täällä on monesta eri kulttuuristaustalta tulleita ihmisiä. Ajetaan tänne alas vielä, lähdetään täältä. Me nähdään tämmöistä perinteistä, uudempaa, ehkä semmoista tavallisempaa niin kuin asutusaluetta. Täältä löytyy hirveän selkeästi niitä eroja, että missä on niin kuin tämmöisiä vähän korkeamman profiilin asuntoja, missä on tavallisia asuntoja, missä on sitten vanhaaikaisia niin kuin työväestön asuntoja. Hintataso verrattuna Malagaan on varmaan, onko halvempaa? Onhan tämä halvempaa, mutta tietysti niin kuin jokaisessa paikassa on sellaisia alueita, mitkä on kalliita. Ja jokaisella alueella on sellaisia, mitkä on niin kuin edullisia. Et kyllähän me niin kuin Malagassakin tiedetään, että Limonarin alue ja Centro Histórico ja kaikki Malagetan alueet on ihan yberkalliita, mutta sitten mennään Palma Palmiaan, mikä on niin kuin yksi kymmenesosa. Otsikoissa paljon. Otsikoissa paljon ja sitten niin kuin hintatasoltaan tietysti alempia. Siellä vielä niin kuin näissä kunnon kokoisissa kaupungeissa, niin me voidaan nähdä sitä hintaeroja aika paljon. Mutta sitten jos me ollaan niin kuin jossakin Fuengirolassa tai Penalmadenassa tai tämän tyyppisissä kaupungeissa, niin siellä ne hintavaihtelut on aika pieniä. Joo, aivan. Mutta se on. Mutta täällä on alueellakin, niin kuin sanoit, isot erot. Alueella on isot erot. Ja silloin pitää olla hirveän tarkka, niin kuin mistä ostaa. Ja pitää olla tarkka siitä, mihin se alue, se pieni oma alue, missä on kattomasta asuntoa, niin mihin se on kehittymässä. Ja sitä ei aika monestikaan ihan pystymetsästä tiedä, mitä on. Ja silloin kannattaa ottaa niin kuin välittäjään yhteyttä ja kysyä välittäjän näkemystä, että miten se näkee, että mikä alue siellä siinä kyseessä olevassa kaupungissa on kehittymässä. Ja se on ihan oleellista muutenkin ottaa välittäjä ihan alkumetreiltä, koska sä oot ihan solmussa sitten kaikkien näiden asuntokauppakuvioiden kanssa, jos sä itse yrität. Kyllä, ja sitten niin kun se on vielä niin kun välittäjä. Mehän ollaan niin kun ilmaista työvoimaa ostavalle asiakkaalle, koska silloin suuressa osassa tapauksia tämän meidän palkkion, välityspalkkio sitten maksaa myyjä, kun kauppa toteutuu. Eli silloin kannattaa anyhow ottaa yhteyttä siihen yhteen välittäjään, sen yhden välittäjän kautta sitten lähteä katsomaan sitä asuntoa. Ja sitten sinällään kyllä me välittäjät tunnetaan näitä alueita. Me tunnetaan näitä kaupunkia, kaupunkien eroavaisuuksia, kaupunkien sisällä olevia eroavaisuuksia. Nyt niin kuin tässäkin me nähtiin, me ollaan ihan pari minuutin aikana, niin me ollaan ihan erityyppisillä alueilla. Niin kun katsotaan tuossa eteenpäin, niin siellä on hienoja taloja. Ja äsken oli sitten taas vähän semmoisia vaatimattompia isompia kerrostaloja. Eli näillä alueilla ja kaduilla on valtavasti niin kuin eroavaisuuksia ja sehän näkyy sitten hinnassa tietysti. Joo, kertaappa vielä muuten se, että miksi kannattaa ottaa vain se yksi välittäjä. Mitä, jos joka paikkaan itse lähettelee viestejä, niin miksi sitä sitten on ihan solmussa? Meillä on niin sanottu multilisting-järjestelmä täällä Espanjassa käytössä. Eli me tällä hetkellä, niin kuin esimerkiksi mun kautta, mä pääsen lähes jokaiseen kiinteistöön, mitä täällä aurinkorannikolla on myynnissä.
Eli silloin me käytetään sellaista isoa tietokantaa, mihin eri välitystoimistot syöttää niitä omia listaamiaan kohteita. Ja ne on kaikkien meidän välitystoimistoja, jotka ollaan siinä järjestelmässä niin käytössä. Eli silloin se on se niin kuin isoin juttu. Nyt ollaan pikkasen tultiin tämmöiselle teollisuusalueelle täällä Veles Malagassa. Ja nyt lasketellaan alas sitten, mistä raitiovaunut aikaisemmin meni. Aivan. Niin lasketellaan Torre del Marin kaupunginosaan. Ja mennään katsoa siellä, miltä meren ranta näyttää.